Foreign Service Institute, Conversational Finnish, Unit 9, Scenes 17 to 19. Nouns, substantiiveja. Majoitus, Ilmoitus, sopimus, huvit, parveke, makuuhuone, keskuslämmityskattila, aitio, veljekset, asuntovaunu, keskuslämmitys, komero, kulutussopimus, arvostelu, disko, kaukolämmitys, verhot, yksiö, sähkö, iltanäytös, takka, jakkara, osakunta, sulake, puutarha, kaasu, lämmitys, ajatus, talon mies, keittokomero, matinea, päivänäytäntö, kansallisteatteri, permanto, paikoitustila, laituri, näytelmä, vesijohdot, hella, kiinteistön välittäjä, vuokra, virka-asunto, arvostelu, rivi, hiihtokoulu, hiihtomaja, hiihtomatka, tila, näyttämö, varasto, esikaupunki, lähiö, kesämökki, katkaisija, katkaisin, puhelinyhdistys, parveke, piippuhylly, kaksio, loma-asunto, kasvimaa, kulkuneuvo, vedenvaraaja, piha, verbs, verbejä, huvitella, tärpätä, tanssia, sisustaa, laatia, hakea, järjestää, esittää, menetellä, lunastaa, uusia, hoitaa, pitää huolta, adjectives, addiktiiveja, saapuva, kalustettu, yksikerroksinen, mahdollinen, kolmikerroksinen, kaksikerroksinen, kalustamaton, halukas, toimiva,
Adverbs and others. Adverbeja ja muita. Mukana. Railroad terms for repetition. Paikallisjunat. Kaukojunat. Pikajuna. Erikoispikajuna. Sähköjuna. Kiskoauto. Tavarajuna. Menolippu. Menopaluulippu. Seuruelippu. Perhelippu. Matkailulippu. Ravintolavaunu. Makuuvaunu. Retkeilyvaunu. Kahvilavaunu. Päivävaunu. Tupakkavaunu. This is the end of the word block. Scene 17. Renting an apartment. Huoneiston vuokraaminen. Sequences 1 to 4 for comprehension. Me haluaisimme vuokrata huoneiston. Miten olisi parasta menetellä? Teinä minä panisin lehteen ilmoituksen, tai useankin lehteen. Kuinka suuren huoneiston haluaisitte ja mistä? Tarvitsemme ainakin 2 makuuhuonetta ja mieluummin keskustasta. No laaditaan ilmoitus heti. No onko tärpännyt? Saitko vastauksia ilmoitukseesi? Sain 2. Menen katsomaan vanhaa huoneistoa Kruunuhaassa tänään. Hyvää päivää. Minä olen Mika Honka. Tulin sopimuksen mukaan katsomaan huoneistoa. Dialogue for repetition. Sequence 1. Ensimmäinen jakso. Me haluaisimme vuokrata huoneiston. Miten olisi parasta menetellä? Teinä minä panisin lehteen ilmoituksen. Tai useankin lehteen. Sequence 2. Toinen jakso. Kuinka suuren huoneiston haluaisitte ja mistä? Tarvitsemme ainakin 2 makuuhuonetta ja mieluummin keskustasta. No, laaditaan ilmoitus heti. Sequence 3. Kolmas jakso. No onko tärpännyt? Saitko vastauksia ilmoitukseesi? Sain 2. Menen katsomaan vanhaa huoneistoa Kruunuhaassa tänään. Sequence 4. Neljäs jakso. Hyvää päivää, minä olen Mika Honka. Tulin sopimuksen mukaan katsomaan huoneistoa. Colloquial dialogue for comprehension. Me haluttaisiin vuokrata huoneistoa, miten olisi paras menetellä. Teinä mä panisin lehteen ilmoituksen, tai useankin lehteen. Kuinka suuren huoneiston haluaisitte ja mistä? Me tarvitaan ainakin 2 makuuhuonetta ja mieluummin keskustasta. No laaditaan ilmoitus heti. No onks tärpännyt? Sait sä vastauksia ilmoitukseesi? Mä sain 2. Mä menen katsoa vanhaa huoneistoa Kruunuhaassa tänään. Päivää. Mä oon Mika Honka. Mä tulin sopimuksen mukaan katsoa huoneistoa. Variations for repetition.
Me haluaisimme vuokrata edustushuoneiston. Me haluaisimme vuokrata omakotitalon. Me haluaisimme vuokrata rivitalohuoneiston. Me haluaisimme vuokrata paikoitustilaa. Me haluaisimme vuokrata varastotilaa. Haluaisin huoneiston länsisuunnalta. Haluaisin huoneiston lähiöstä. Haluaisin huoneiston kantakaupungista. Haluaisin huoneiston Tapiola-Kauniainen alueelta. Dialogue for comprehension. Sequences 5-7. Minkälaisessa kunnossa vesijohdot ovat? Ne on vasta uusittu. Entä lämmitys? Minkälainen lämmitys teillä on? Se on öljyllä toimiva keskuslämmitys. Talomies pitää siitä huolen. Minkälainen hella teillä on, sähkö- vai kaasuhella? Tämä on kaasuhella. Meillä on myös kaasuveden varaaja. Miten me saamme sähkön ja kaasun ja puhelimen? Teidän on parasta vuokrata puhelin. Soittakaa Helsingin puhelinyhdistykseen 6061 8 ja 4 välillä. Energialaitoksen puhelin on 6171. Siellä voitte tehdä uuden kulutussopimuksen. Dialogue for repetition. Sequence 5. 5. jakso. Minkälaisessa kunnossa vesijohdot ovat? Ne on vasta uusittu. Entä lämmitys? Minkälainen lämmitys teillä on? Se on öljyllä toimiva keskuslämmitys. Talomies pitää siitä huolen. Sequence 6. 6. jakso. Minkälainen hella teillä on, sähkö- vai kaasuhella? Tämä on kaasuhella. Meillä on myös kaasuveden varaaja. Sequence 7. 7. jakso. Miten me saamme sähkön ja kaasun ja puhelimen? Teidän on paras vuokrata puhelin. Soittakaa Helsingin puhelinyhdistykseen 6061 8 ja 4 välillä. Energialaitoksen puhelin on 6171. Siellä voitte tehdä uuden kulutussopimuksen. Colloquial dialogue for comprehension. Millaisessa kunnossa vesijohdot on? Ne on vasta uusittu. Entä lämmitys? Millainen lämmitys teillä on? Se on öljyllä toimiva keskuslämmitys. Talomies pitää siitä huolen. Millainen hella teillä on, sähkö- vai kaasu? Tämä on kaasuhella. Meillä on myös kaasuveden varaaja. Miten me saadaan sähkö ja kaasu ja puhelin? Teidän on parasta vuokrata puhelin. Soittakaa Helsingin puhelinyhdistykseen 6061 8 ja 4 välillä. Energialaitoksen puhelin on 6171. Siellä te voitte tehdä uuden kulutussopimuksen. Variations for repetition. Meillä on sähkölämmitys. Meillä on kaukolämmitys. Meillä on öljylämmitys. Tämä on yksikerroksinen talo. Tämä on 2-kerroksinen talo. Tämä on 3-kerroksinen talo.
Useful words for repetition. Lattiatyyny. Sohva. Nojatuoli. Sohvapöytä. Ruokapöytä. Lipasto. Jalkalamppu. Yöpöytä. Astiakaappi. Sänky. 2 hengen vuode. Seinävaate. Keinutuoli. Hyllykkö. Kaapisto. Runkopatja. Peili. Scene 18. Evening out. Date. Ilta ulkona. Treffit. Dialogue for comprehension. Hei Liisa, minulla on 2 lippua iltanäytökseen Kansallisteatterin pienelle näyttämölle. Olisitko halukas tulemaan kanssani? Mikä näytelmä siellä menee? Siellä esitetään Kiven 7 veljestä. Se on saanut hyvät arvostelut. Sain liput 3. rivistä parvekkeelta. Tulen mielelläni, ja näytelmän jälkeen voisimme mennä tanssimaan johonkin diskoon. Hyvä ajatus. Sopiiko, jos tulen hakemaan sinut kello 6? Teatteriliput täytyy lunastaa 7 mennessä. Kyllä sopii. Tavataan alaoven edessä. Dialogue for repetition. Sequence 8. 8. jakso. Hei Liisa. Minulla on 2 lippua iltanäytöksen Kansallisteatterin pienelle näyttämölle. Olisitko halukas tulemaan kanssani? Mikä näytelmä siellä menee? Siellä esitetään Kiven 7 veljestä. Se on saanut hyvät arvostelut. Sain liput 3. rivistä parvekkeelta. Sequence 9. 9. jakso. Tulen mielelläni, ja näytelmän jälkeen voisimme mennä tanssimaan johonkin diskoon. Hyvä ajatus. Sopiiko, jos tulen hakemaan sinut kello 6? Teatteriliput täytyy lunastaa 7 mennessä. Kyllä sopii. Tavataan alaoven edessä. Colloquial dialogue for comprehension. Moi Liisa. Mulla on 2 lippua iltanäytökseen Kansallisteatterin pienelle näyttämölle. Olisit sä halukas tulemaan mun kanssa? Mikä näytelmä siellä menee? Siellä esitetään Kiven 7 veljestä. Se on saanut hyvät arvostelut. Mä sain liput 3. rivistä parvekkeelta. Mä tuun mielelläni, ja näytelmän jälkeen me voitais mennä tanssiin johonkin diskoon. Hyvä ajatus. Sopiiko, jos mä tulen hakemaan sut kello 6? Teatteriliput täytyy lunastaa 7 mennessä. Kyllä sopii. Tavataan alaoven edessä. Variations for repetition. Minulla on liput matineaan. Minulla on liput 7 näytökseen. Minulla on liput 9 näytökseen. Minulla on liput elokuviin. Minulla on liput leffaan. Sain liput ensiparvelta. Sain liput Permannolta. Sain liput aitiosta. Sain liput piippuhyllyltä. Menemme tanssimaan yökerhoon. Menemme tanssimaan ravintolaan.
Menemme tanssimaan osakuntaan. Scene 19. At the travel agency. Matkatoimistossa. Sequences 10 to 12 for comprehension. Perheeni ja minä haluaisimme tehdä hiihtomatkan Lappiin huhtikuussa. Haluaisimme viedä auton mukanamme. Onko se mahdollista? Kyllä on. Helsingistä Rovaniemelle menee autojuna kerran päivässä. Haluaisitko järjestää liput kauttamme? Kyllä. Voisimmeko vuokrata hiihtomajan keittomahdollisuuksineen viikon ajaksi? Hiihtomajat ovat hyvin edullisia perhemajoitusta varten. Vuokra on 250 markkaa vuorokaudelta. Ottaisimme mielellämme osaa hiihtokouluun. Hoidatteko te paikanvarauksia kursseille? Kyllä vaan, ja uusia kursseja järjestetään koko ajan. Dialogue for repetition. Sequence 10. 10. jakso. Hyvää päivää. Perheeni ja minä haluaisimme tehdä hiihtomatkan Lappiin huhtikuussa. Haluaisimme viedä auton mukanamme. Onko se mahdollista? Kyllä on. Helsingistä Rovaniemelle menee autojuna kerran päivässä. Haluaisitteko järjestää liput kauttamme? Sequence 11. 11. jakso. Kyllä. Voisimmeko vuokrata hiihtomajan keittomahdollisuuksineen viikon ajaksi? Hiihtomajat ovat hyvin edullisia perhemajoitusta varten. Vuokra on 250 markkaa vuorokaudelta. Sequence 12. 12. jakso. Ottaisimme mielellämme osaa hiihtokouluun. Hoidatteko te paikanvarauksia kursseille? Kyllä vaan, ja uusia kursseja järjestetään koko ajan. Colloquial dialogue for comprehension. Päivää. Mä haluaisin perheen kanssa tehdä hiihtomatkan Lappiin huhtikuussa. Me haluttaisiin viedä auto mukana. Onko se mahdollista? Joo. Helsingistä Rovaniemelle menee autojuna kerran päivässä. Haluaisitteko te järjestää liput kauttamme? Joo. Voitaisiko me vuokrata hiihtomaja keittomahdollisuuksineen viikoksi? Hiihtomajat ovat hyvin edullisia perhemajoitusta varten. Vuokra on 250 vuorokaudelta. Odottaisi mielellään osaa hiihtokouluun. Hoidatteko te paikanvarauksia kursseille? Kyllä vaan, ja uusia kursseja järjestetään koko ajan. This is the end of tape 1, unit 9, conversational Finnish. Variations for repetition continue on tape 2.